10 minuutin ajomatkan päässä Jyväskylän keskustasta sijaitsee Kuokkalan kaupunginosan Samulinniemi. Viimeisen parin vuoden aikana Samulinniemen viereisen Salmirannan kaavoitetuille tonteille on noussut toinen toistaan jyhkeämpiä omakotitaloja, ikään kuin suojaamaan silmää siltä, mitä syvempää löytyy. Puhtaa valkoisten pintojen sekä kalliiden autojen takaa pilkottaa pala yhteiskuntaa, jolle useimmiten käännetään selkää. Tervetuloa unohdettujen Salmirantaan. Olot sodan jälkeisessä Suomessa olivat karut. Suru, köyhyys ja asunnottomuus loivat pohjaa orastaville päihdeongelmille, jotka olivat arkipäivää myös Jyväskylässä. Alun perin Helsingissä alkanut katulähetystoiminta rantautui vuonna 1945 Jyväskylään auttamaan päihdeongelmaisia, sodan runtelemia sieluja. Katulähetystyö tapahtui pitkään kirjaimellisesti kaduilla. Syrjäytyneitä kohdattiin ja kutsuttiin myöhäiskokouksiin, joissa tarjoltiin iltapalaa sekä hengellisiä puheita ja musiikkiesityksiä. Vuonna 1953 Jyväskylän katulähetyksestä tuli virallisesti yhdistys, ja samalla aloitti toimintansa katulähetyksen ensimmäinen yömaja. Vaikka työn muodot ovat muuttuneet vuosikymmenten saatossa, on katulähetyksen toiminnassa aina ollut kyse kristillisen sanoman levittämisestä sekä sosiaalisesta auttamistyöstä. Nykyään Jyväskylän katulähetys on erittäin merkittävä kolmannen sektorin järjestö, jonka toiminta kulminoituu 9 tuetun asumisen yksikköön. Näistä yksiköistä yksi on Kuokkalan Salmiranta. Nämä alun perin opiskelija-asuntolaksi sekä kesähotelliksi tarkoitetut kerrostalot ovat toimineet Salmirannan puolimatkan kotina vuodesta 2003 lähtien. 13 soluasuntoa, 7 perheasuntoa sekä 1 kriisiasunto tarjoavat kokonaisuudessaan yli 40 henkilölle mahdollisuuden uuteen alkuun. Ei kuitenkaan liene salaisuus, että nämä harmaat käytävät ovat nähneet monenmoista kulkijaa. Kansan keskuudessa kulkeutuu yksipuolinen kuva modernista villistä lännestä vähäosaisten pelikenttänä. Kuitenkin koko totuuden elämästä täällä tietävät vain Salmirannan puolimatkan kodissa asuneet asukkaat. Jo 4 vuotta Salmirannassa asuneen 2 lapsen äidin Eilan elämä koki pölyallergian vuoksi muutoksen. Uusi paras ystävä löytyi nestemäisessä muodossa. Mä olin toimistovirkailijana ja siis paperipölyt ja musteet ja painomusteet ja kaikki tommoset. Ja sitten sairaslomalla kun siinä olin, niin sitten tuli tämä herra alkoholi siihen kuvioihin mukaan. Ja sitten siinä kävi niin, että se sitten pikkuhiljaa niin veikin aina sitten mukana. Ja, että siihen aikaan oli paljon pätkätöitä, semmoisia niin puolen vuoden pätkätöitä. Ja sitten, sitten kun ne loppui, niin siinä jotenkin turhautui sitten, kun taas hakee uutta paikkaa. Ja sitten kun mä sain sen uuden työpaikan, niin sitten alkoholi sotki mukaan, että ei jatkunut sitten, en jatkanut, vaikka olisin saanut vakituisen työpaikankin. Tämä on tämmöinen paikka, missä asutaan sen takia yleensä, että elämänhallinta on mennyt ja täällä 99% se on mennyt päihteiden takia. Ja mulla se meni kun urheilikilpaa jos selkää ja sitten tuli kovat kipulääkkeet ja sitten tuli työttömyys ja sitten tuli amfetamiini toimeentulon lähteeksi ja muu rikollisuus. Ja sitten siinä lähti, kyllä hetken aikaa oli hauskaa, mutta sitten karkasi mopo käsistä ja sitten oli vähemmän hauskaa ja muutin tänne rauhoittumaan. Monenlaisia tarinoita, surullisia tarinoita ja vähemmän surullisia tarinoita, mutta on hyvin laaja kirja ja aika niin kuin yllättävää, että on niin monenlaisista taustoista, että ei ole niin kuin semmoista yhtä tietä, mitä tänne on tultu. 25 vuoden asuntolainan käyt töissä ja katsot, kun hääkuvassa akka painaa 50 kiloa ja sitten 10 vuoden päässä painaa 150 kiloa, niin mä ajattelin, että voi perkele, tätäkö tämä nyt mun elämä oli. Ja lapset lähtee kotoa ja voisi kierrottaa tästä, kun ei tuommoista mursueksi katsoa. Ja sitten aukeaa se korkki. Sitten dokataan talot alta ja kelle vaan voi käydä silleen. Eihän se ole niinku mitenkään yhteiskuntaluokkaa
sidottu homma, että tämmöisiin päätyy vaan semmoiset, ketkä on syntynyt köyhinä. Ja kyllä täällä on niin monenlaista tarinaa ihmisiä kuitenkin taustalla. Että no, se vähän kohtalo toi tänne päin, että en tiedä mistä se johtuu. Reittejä Salmirantaan on niin monta kuin on asukkaita. Yhteistä heille kaikille on se, että yksikään ei ole koskaan suunnitellut asuvansa täällä. Ajan kerrotaan pysähtyneen tässä pihassa. Kiirekin muuttuu odottamiseksi tässä yhteisössä. Ihmisiä ongelma-asuntoja joka paikassa. Mutta täällä on tavallaan kuitenkin on se nollatoleranssi ja tuo kuitenkin pihalla kamerat surisee, että kuitenkin kaikki jää nauhalle. Että siinä mielessä tämmöistä on helvetin rauhallisia ja hyviä paikkoja olla, jos haluaa siinä välivaiheessa, haluaa yrittää päästä eroon sit touhusta. Niin. Että rauha ja semmoinen viihtyvyys ja tämmöinen, ne on mulle hirveän tärkeää. Mä oon asunut nimittäin niin monessa kerrostalossa ja niin häätö aina. Että se on ollut semmoinen 3-4 kuukautta, niin se on ollut lähtö. Niin, siis semmoisen häiriökäyttäytymisen takia, niin en tosi omasta puolestani, mutta siinä on vaan aina kokoontunut sitten se tietty ihmisjoukko siihen. Niin. Kyllä täällä on joku vaikka jonkun veitsen kanssa välillä heiluu ja on munkin oven taakse tullut veitsen kanssa kaveri, joka haluaa miten ihminen kuolee. Ja ainahan niitä sattuu. Sattuu se normaalissa kerrostalo lähiössäkin. Mutta parhaimmillaan tää on tosi hyvä paikka asua, jos täällä on semmoinen porukka, että ihmiset tulee toimeen keskenään sinne ja semmoista kuka hämmentäisi, koska tää on semmoinen, että täällä on nyt kaikilla suurin piirtein sama ongelma, että se on ihan sama onko se alkoholi vai amfetamiini vai pillerit hassisi, aivan saman tekevää kuitenkin, mutta kuitenkin jos yksi lähtee hämmentämään, siinä on äkkiä koko porukka mukana. Et se ei paljon vaadi ja mä oon niin mun kertaa nähnyt sen kuitenkin siinä aikana kun täällä on asunut. Niin. Täällä ehkä on kontrolloidumpaa kuin se, että asuttaisiin normaali vuokra-asunto tässä, niin tätä ei kontrolloisi kukaan käytännössä, että muuta kuin poliisi silloin kun käy. Että nyt täällä kuitenkin työntekijät on ja tiedetään missä mennään ja aika hyvin päivittyy se tieto näiden asukkaiden kunnosta. Ja siinä mielessä turvallisempaa, että koska sitten kun ongelma rupeaa olemaan, niin ihminen sitten täältä saatetaan eteenpäin. Joka päivä pyritään kohtaamaan nämä ihmiset, silloin kun ne täällä paikalla on, että missä kunnossa ollaan ja mitkä on ajatukset ja fiilikset ja tarvitaanko meitä sinä päivänä sillä hetkellä vai ei. Se oli niin huvittava pojan suhteen, kun tyttö kyllä tavallaan, kyllä ne ymmärtää periaatteessa molemmat, että kun mä oon semmoinen niin sanottu viinaan menevä, niin, tai silleen, anteeksi tuo, tai niinku, no niin, no vaan rehellisiä, niin. Mutta se pojan suhteen oli niin veikeä, kun se tuli tänne minun luokse ja sitten se oli, tässä nyt on 2 vuotta aikaa, niin se luuli tätä niin kuin, että tämä on varavankila, kun nämä valvojat kävi tai silleen, että kun ne pyöri tässä ja no ehkä tämä sitten tavallaan onkin. Pitää kunnollista elämää viettää. Niin. Kyllä mä pidän tätä ihan normaali asumismuotona sillä tavalla, että vaikka NS on valvojat ja tuolla tavalla, niin joku perää katsomassa, niin mikä se mukavaa. Kyllä niin kuin alkuun, kun uusi asuinkaveri tulee, niin sillä tavalla niin kuin vähän katsoo sitä tilannetta, että onko tarvetta. Tarvetta. Mutta silleen mä nyt on ollut sillä tavalla, että ei mä tarvitse niinku tulla välttämättä niinku tarkistaa tai puhalluttamaan niin sanotusti. Niin. Koska mä oon sen tiedostanut itselle ja niinku heillekin, niin eihän se nyt, mitäs siinä on sitten? Toisen avovankila on toisen ensiaskel kohti uutta elämää.
Vapaa-ajan ja virkistystoiminnan lisäksi Jyväskylän katulähetys tarjoaa yksiköidensä asukkaille palkallisia työ- sekä valmentautumismahdollisuuksia, esimerkiksi ruokajakelussa ja rakennusalalla. Elämä niin kuin jatkuu siitä, mihin se jäi silloin, kun aloitti aineiden käytön. Että sehän on vaan semmoista tyhjää paikalla polkemista, jokainen päivä toistaa itteensä. Mutta eihän niin kuin mikään metadoni niin itsessään tai mikään lääkeaine niin kuin ihmisen elämää korjaa, vaan se antaa sulle niin kuin vaan niin kuin työkalu, että sä pystyt lähteä itse sitten korjaamaan sitä. Ja tää on aika haasteellista tavallaan, että rakentaa nyt pala palasta tätä eteenpäin. Se, että täällä ei hoideta, tää ei ole hoidollinen yksikkö, eli täällä ei anneta hoitoa eikä tehdä kovin paljon asioita puolesta, että pyritään siihen, että ihminen valmentautuisi niin kuin eteenpäin. Sitten mahdollisesti jossakin vaiheessa asuu sitten ilman tukea jossakin, eli niin kuin pyritään sitä niin semmoinen ponnistuslauta sinne takaisin sinne normaaliin asumiseen. Ja on toki sanottava, että monen kohdalla se ei ole realismia. Että sitten jollekin tämä voi olla se hyvä paikka, missä se eläminen onnistuu ja kaikki toimii, mutta ei uskalla lähteä eikä kannata väkisin yrittää lähteäkään. Sehän voi olla monellakin semmoinen väliaikainen, että asua nyt jossakin ja olla edes vähän aikaa päihteettömänä. Mutta mulla on ihan oikeasti pyrkimys ihan lopullisesti päihteettömyyteen. Kyllä tämä on niinku ihan itse aiheutettu tila, että ei tämä niinku ole mikään semmoinen lapsuuden haaveammatti, että tipahtaa tuossa kelkasta, mutta kuitenkin tässä reissussa on oppinut jotakin, että ei tipahda ainakaan samalla tavalla uudestaan, että se ei ainakaan silleen niinku tiedosta ne riskit, että mitkä johtaa tämmöiseen touhuun. Että löytää jo nuoresta iästä sen elämän tarkoituksen, ettei se alkoholi ole kaiken A ja O. Et siinä mielessä niin minä menen aika pohjamutien kautta, niin sillä opin ymmärtää sen. Tai sanotaanko kantapään kautta. Niin. Tuki muodostuu meidän työntekijöiden panoksesta ja tämmöisen yhteistyöverkoston panoksesta, minkä sitten haalitaan aina sopivaa porukkaa, kun tietää mitä ne ongelmat on. Ihan käytännön arkeen puuttumista ja tukemista niissä, eli ihan tehdään hakemuksia ja autetaan muutossa, taloudenhallinnassa, terveydenhallinnassa, sitten suunnittelussa, elämänsuunnittelussa eteenpäin. Monesti näissä tämmöisissä suhteissa läheisiin, sukulaisiin, sitten suhteessa viranomaisiin ja tämmöisissä asioissa. Vuokrasopimuksen yhteydessä asukkaiden kanssa solmittu erillissopimus antaa työntekijöille vuokranantajana poikkeuksellisen paljon mahdollisuuksia puuttua ja valvoa asukkaiden elämää. Erillissopimus antaa työntekijöille oikeuden suorittaa myös tämänkaltaisia kotitarkastuksia. No, jos on syytä epäillä, on yleensä meillä täällä, että jos näkee, että käytös poikkeuksellisesti rupeaa niin olemaan erilaista kuin normaalisti tai jotain vieraita rupeaa pyörimään, jotka ei kuulu tänne, niin siinä vaiheessa ruvetaan miettimään sen työntekijöiden kanssa, että onko syytä katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Täältä on niinku muuttanut semmoinen, jotka on niinku häiriökäyttäytymistä aiheuttanut, niin ne ei periaatteessa niinku asu täällä sitten enää ollenkaan. Että ne on siirtynyt niinku muihin yksiköihin tai muualle. Että täällä asuu niin sanottu valioyksilöt. Valkoisella säleaidalla aidattu omakotitalotontti järven rannalta, 2,5 lasta, kultainen noutaja sekä farmari Volvo ovat länsimaalainen käsitys onnistuneesta elämästä. Joillekin kuitenkin pelkkä hengissä pysyminen voi olla onnistumista.
Niin siltojen rakentaminen sinne niin sanottuun normaaliin elämään on monella se tavoite. Joillekin on eläkkeen saaminen, joillekin on työpaikan saaminen. Hirmu monella on, kun kysellään, niin on parisuhteen saaminen, että saisi jonkun kaveri elämäänsä. Ja joillekin sitten on niin matala kynnys tai tavoite, että saadaan ihminen pysymään hengissä. Tehdään 3 kuukauden vuokrasopimus, kun tulee, niin sen ajan hengissä pysyminen on se ensimmäinen tavoite. Että kyllä mä niinku takaisin työelämään haluan ja kuitenkin alkaa tämä elämään rakentelee pikkuhiljaa uudestaan. Ei amfetamiiniperäiselle pohjalle, niin se on ehkä jopa kestäisi pidempääkin tämä touhu. Se on yleensä, kun mä oon suunnitellut asioita niin kuin elämässä eteenpäin. Siinä on käynyt ihan päinvastoin. Niin mä en oikeastaan uskalla niin kuin, mitään semmosia, ei suunnitellakaan ollenkaan. Että ne vie sitten, elämä vie sinne päin kun vie. Yksi meni jopa naimisiin ja sai lapsen ja sai koulutussa vastaavaa töitä tuolta Lapin seudulta ja jopa onnistuneitakin tarinoita löytyy. Ei, mutta siis se on että niinku, jos sä et yritä mitään, niin et sä voi saavuttaakaan mitään. Pitää ottaa vähän riskejä elämässä kuitenkin. Nyt mieluummin terveellä tavalla kuin sillä, että kaikki Suomen lakia vasten. Mutta kuitenkin tää on ihan samanlaista elämistä kuin muuallakin. Iloinen, suruinen, kaikki tunteet mukana. Niin. Lähes joka päivä on hyvä. Kyllä meillä on hyviä päiviä paljon, kun tämäkin päivä on hyvä päivä. Että ihmiset on mukavasti mukana ja touhuu omia touhuja ja ovat niin kuin suhtautut positiivisesti tulevaisuuteen. Ja se tietysti sitten on niitä huoneekin päiviä, mutta niitä aika harvoin onneksi. Ja se on ihan 1-2 ihmisen aiheuttamia juttuja, jotka sitten myllertää hetken aikaa ja taas on hyviä päiviä edessä.